ho, ho, ho! Tervetuloa Videospacein joulukalenteriin ja tänään on 16. luukun aika. Ja kuten tavallista, minä olen täällä teidän hostina Cats Mats. Ja niin mulla on yksi filmi, minkä mä haluan teille esitellä. Tämä kyseinen teos saattaa olla monelle tuttu, mutta varmasti siellä on myös semmoisia tyyppejä, kenelle tämä ei ole tuttu. Kyseessä on Trash Videon legendaarisempi Murhapukki. Ai. Kyllä, Murhapukki. Vuodelta 1998 tämä alkuperäisversio. Toteutettu ihan analogisilla kameroilla. Ja kyseessähän on siis niin kuin elokuva, jossa joukko rikollisia pankkiryöstäjiä, ryöstäjiä, tekevät keikan joulun aikaan ja käyttävät siinä yhtä jengin jäsentä joulupukin puvussa niin kuin siellä aiheuttamassa sekaannusta poliiseissa ja muissa. Ja kuinka käykään sitten niin, että muu jengi pääsee karkuun, mutta he uhraavat tämän joulupukkipukuisen tyypin poliiseille ja hän jää sitten kiinni ja mutta se karkuu ja poliisit sitten ampuu tämän jätkän ja nämä muut sitten lähtevät siitä sitten käyttämään rahojaan ja vuosi kuluu eteenpäin ja saapuu tämä sama joku joulukuinen päivä. Sitä ei muistaakseni kerrota. Ei se varmaan ihan jouluaatto ole. No en tiedä, saatto olla. Ja sitten alkaakin tapahtua kummia, kun käy selville, että taikka käy ilmeiseksi, että tämä vuosi sitten kuollut rikoskumppani ei olekaan itse asiassa kuollut, vaan hän on ainakin siis palannut joko kuolleista taikka sitten jostain hämärän rajamailta kostamaan näille jengikavereilleen sitä, että he jättivät hänet sitten sinne poliisien armoille. Ja mikäs tämän pituus oli? Noin 50 minuuttia. Tämä oli siihen aikaan meidän Trash Videon niin kuin yksi tämmöisistä suuritöisimmistä ja niin kuin merkittävimmistä teoksista. Ja mä muistan, että tätä kuvattiin tosi paljon ja hei, mitä vittua täällä joulukalenterissa tapahtuu? Painu vittu mun joulukalenterista saa! Mitä sä tuut hikeen siihen yhtäkkiä, kun mulla on täällä hommat kesken? Hei, kato, hei! Ota krakenia ja chillaa vähän. No, mä hoidan tän, kato. Mä puhun tänne tosta murhapukista. Ai jaa, sulla on murhapukki. Hei, kato, sulla on... Oi. Mä näyttelen murhapukkia tässä. Niin. Joo, hei, pistäs kuule oikein lähikuva, niin pistä tuota. Oi. Ja hei, sulla on DVDkin. Joo, laitaspas se tohon noin. Okei. Kyseisestä elokuvasta tehtiin myös DVD-versio. Siis me digitoitiin nämä matskut ja sitten leikattiin se aika lailla kyllä freimilleen samalla lailla. Joo, siis niin kuin tässä nähdään on kaksi eri versioa, siis tämä VHS-versio ja tämä DVD. Varmaan useimmat ihmiset on nähnyt tämän DVD:llä olevan version, koska se on se sama versio, mikä on YouTubessa. Mutta tämä on pikkusen erilainen, vähän kömpelömmin tehty versio. About samalla, niin tässä kun alkaa miettiä, niin en mä sitten muista, mitä eroja näissä sitten oli, mutta kyllähän ne, siis sama elokuva on kyseessä, sama hauska elokuva. Kyllä. Muistatko, kun kuvattiin sitä? Joo. Esimerkiksi tässä on niinku tää, missä on toi Pekkuli on tapettuna tossa. Ja tää taisi olla muuten Pekkuli-prototyyppi tää äijä tässä. Että se oli ennen juhlajätkiä tehty tää. Niin se oli Sami, mikä näytteli sitä juoppoäijää. Joo, ja siis niinku mun mielestä tässä oli hauskinta oli se siellä kuvauspaikallakin. Me jo tajuttiin se, että kenenkään näiden jätkin ei oikeasti olisi kannattanut ryöstää sitä paikkaa. Ei. Koska niinku niillä on mennyt elämä tämän vuoden ajan, niin ne on kaikki ihan niinku... Siis aivan täysiä spurkuja ja ei siis niinku... Hirveetä roskasakkia. Joo. Juo viinaa keskellä päivää. Niin. Suoraan aamusta. Niin, siis heti keskiviikko aamuna. Mä menen töihin tästä, kato mä lähdin justiin töihin. No hei, mutta miksi valitsit tämän sun joulukalenterista? No siis kyllä tää tulee niinku lähes joka joulu katsottua. Jossain vaiheessa joulua ja sitten yksi mikä on niin tää musiikki. Joo, kyllä. Siis niinku, sanotaan, että Trash Video on niinku tehnyt mitä... Yli 20 vuotta leffoja. Mm. Ja
tää on kyllä niin kuin ehkä niin kuin musiikeiltaan jotenkin semmoinen niin kuin... Niin, ja siis niin kuin lienee niin kuin myös hyvä niin kuin huomioida tässä vaiheessa, että tämän joulukalenterin tunnusmusiikki on tämä Murhapukin tunnusmusiikki, kun sä teit tämän alkutekstijakson, niin käytit siinä sitten tätä biisiä. Kyllä. Se on kyllä hieno biisi, sen on Sami tehnyt sen biisin siinä sitten ja... Elää vielä tänäkin päivänä. Se on ehkä se, mikä tästä elokuvasta parhaiten muistetaan. Joo, kyllä. Ja sitten on paljon eri versioita olemassa, niin siitä, se on just kiva, kun niitä pystyy lykkäämään joka paikkaan, kun siitä on niinku pelkkiä pianoversioita ja sitten on lällätysversioita ja vaikka mitä. No. Hei, muistatko muuten tässä klassikko DVD:llä, niin tässä on se ekstrana se meidän... Jos jollain on tää DVD himassa, ja, niin, ja, niin siellä on semmoinen salainen, piilotettu ekstra, se on puolen tunnin ryyppivideo, kun me mökin siellä kuvausreissulla, niin vedetään viinaa, siis kaikki on siinä kyllä huomattavasti juovuksissa kyllä. Niin. Kyllä, joo. Se on hauska ekstra. Mä en muista, miten sinne pääsee, että ei me osata nyt neuvoa, mutta kyllä se sieltä löytyy, jos löytää. Niin sanotaan näin, että se salaisuus, vastaus löytyy lopputeksteistä. No niin. Joo. Kyllä. No joo, ihan hyvä valinta, ihan hieno filmi tämä on. Ja siis sehän on YouTubessa, että se on helppo jokaisen katsoa tässä joulun. Pistetään linkki tuohon yläkulmaan siitä, niin jos siitä pääsee. Ja kuvaustekstistä myös löytyy. Joo. Hyvä, kiitos siitä että tulit jeesaan mua tähän joulukalenteriin ja nyt paidu vittuun siitä. Tänne se lätsä ja paidu vittu. Saatana. Morjes! No niin, siinä oli tämänkertainen jakso. Kiitoksia Catsmatchille, ei me oikeesti tässä mitään tapeltu, mutta hei, palataan sitten huomenna taas vähän joulukalenterihommiin. Nimittäin huomenna on 17. päivä, joten uusi luukku aukeaa kyllä. Kiitos siitä, että katsoit ja paina peukkua pystyy sieltä ja paina sitten vaikka siihen liitekanavalle ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut kanavaa, saakeli. Niin, joo. Mutta ei mitään, ei kuulkaa. Vittu, niin. Musiikki oli taas lujalla tossa jo. Mä unohdin tuon sanoa jo. Tässä on tää, kun äänittelee livelle. Aina vähän tulee säädettyä väärin noita, mutta ei se mitään. Te tiedätte, mitä mä äsken sanoin ja Näin poispäin sitten. Joulua kohti. Se on morjens.